Morjes ja terveisiä Koitajoelta Pohjois-Karjalasta. Ollaan täällä ihan kaikkein itäisimmässä Suomen kolkassa, ihan itärajan tuntumassa, ja tarkoitus olisi lähteä semmoiselle 2-3 päivän talvireissulle tästä. Mulla on tuossa ahkio pakattuna, sukset on jalassa ja kaikki on valmiina tässä uutta retkeä varten. Tää Koitajoki on tämmöistä erämaista vanhaa metsää. Täällä on isoja soita. Muutama autiotupa löytyy alueelta ja toi itse Koitajoki mutkittelee tuossa molemmin puolin valtion rajaa, ja tämmöisissä maisemissa nyt sitten liikutaan tällä kertaa. Tervetuloa mukaan reissuun! Mä oon ensimmäistä kertaa käymässä täällä Koitajoen alueella, että siinä mielessä ei ole suurta väliä mihin suuntaan tästä lähtee. Nyt ollaan Polvikoskella tässä alueen keskivaiheella ja semmoinen suunnitelma mulla on, että lähdetään tästä joen alajuoksulle päin hiihtelemään. Siellä on 2 autiotupaa, Niemipuron autiotupa ja Hanhikosken autiotupa ja pari tulipaikkaa on siinä jokivarressa myöskin, niin siihen suuntaan lähdetään liikkeelle. Lunta on tuommoinen 75 senttiä ja hanki kantaa oikein hyvin. Lämpö on pari astetta plussalla ja toi hangen pinta on tuommoinen niinku hiukan märkä tietysti, mutta se lumi on tuommoista niinku isorakeista suojalunta, että se ei niinku haittaa, se ei tartu suksiin. Että jos olisi semmoista niinku märkää puuterilunta, niin ai se tarttuu suksiin niin kuin joku märkä sahajauho, että todella rasittavaa, mutta nyt ei ole sitä ongelmaa. Pito on erittäin hyvä, tosi hyvä on vetää ahkiota suksien kanssa. Tuossa aikaisemmin, kun mietin kulkureittejä, niin mä ajattelin, että voisikohan tuota jokea pitkin hiihtää, niin kuin Lapissa aina tehdään, mutta ei toi kyllä oikein näytä houkuttelevalta, että siinä on jatkuvasti tuommoisia sulaneita kohtia. Ja noi on kyllä jäässä noi sulat tai noi lumettomat kohdat, mutta en mä osaa sanoa, minkämoinen jää siinä mahtaa olla. Enkä aio ruveta nyt selvittämään, että ei tää maata pitkin menokaan huono on nyt lainkaan, että hanki kantaa aika hyvin. Tuossa reitin alussa oli vain yhdet lumikenkien jäljet, mutta sitten se meni ristiin tämmöisen uran kanssa, mistä joku talvivaeltaja on mennyt ahkion kanssa. Ja mähän ilman muuta hyppään tietenkin samoihin jälkiin ja tässä pääseekin tosi hyvin etenemään. Tämä on nyt sitten Niemipuron autiotupa. Oli jotenkin ihan epätodellisen näköinen, kun näkyi niin kaukaa tuolta harvan mäntymettään sieltä väleistä tommonen pieni tupa. Näytti niin kuin, että se on ihan keskellä mettää ilman niin kuin mitään niin kuin järkeä tavallaan, mutta tässä joen törmällähän tää tupa on. Täällä on kiehiset valmiina ja kaikki kyllä nyt kelpaa. On muuten erittäin viihtyisä pieni autiotupa. Olisikohan peräti noin, ettei ole muita tulossa, kun tänne on tosiaan 5 kilsaa matkaa niin metsäreittiä tosta, että tänne ei pääse millään niin kuin moottorikulkupeleillä mun käsittääkseni ainakaan. Joo, ei muuta kuin kamiinaan pikku tuli vaan tästä. Mä oon aivan hikinen, kun mulle tuli taas semmonen niin kuin kilpojuoksu pimeän tuloa vastaan tossa. Niin paiskoin menemään aika vauhtia välillä. Nyt on ihan paita märkänä tässä. Hirveä nälkäkin tuli, mutta onneksi on reilusti ruokaa ja mulla on nyt ihan tuoreet eväät, kun on toi ahkio, niin ei tarvitse selkämutkalla kantaa kananmunia ja muita. Niin otin ihan surutta kaikkea makkaraa, just leipää ja voita ja
Mulla on tässä tämmösiä kauratyynyleipiä, tosi hyviä tämmösiä pehmeitä kauraleipiä. Sitten luomuvoita ja cheddar-juustoa täältä. Ai. Alkupalaksi vähän tästä. Mähän en juuri käytä näitä autiotupia yleensä, mutta tää Koitajoki on niin semmoisen hiljaisen seudun maineessa, että mä ajattelin alusta saakka, että hitto mä menen autiotupiin yöksi, että ne oli valokuvissa niin sympaattisen näköisiä pieniä mökkejä nämä. Ne on vanhoja savottakämppiä nämä mökit täällä. Ja tää Niemipuron kämppä ainakin onkin tosi mukava täällä niin kuin ihan paikan päälläkin. Mulla on vartavasten makuualusta mukana, että mä voin nukkua sisällä. Ja riippumattokamat on totta kai myöskin, että jos tulee se joku pussikaljaporukka tai muusta syystä sitten nukkuu ulkona, niin on siihenkin varusteet sitten. Eikä se siis mikään juttu nyt ole, että yöt on jotain semmoista -4, -5, että ihan pikkujuttu nukkua ulkona. Kohta on tupakin lämmin. Laitetaan vähän parempaa valoa tähän kämppään. Noin. Mulla taitaa olla vähän tämmöisiä epätavallisia juttuja tällä kertaa mukana. Mulla on kaasukeitinkin, että saan nopeasti kahvia tai kaakaota tehtyä. Lähinnä otin sen takia, että jos tuolla niinku reitin varrella keittelee tai tuolla, mutta menee se tässäkin, kun on vähän nälkäinen ja janonen, niin tekee kyllä mieli nopeasti päästä juomaan vähän kahvia tai kaakaota. Mulla on kaasukeitit siis itellä lähinnä sen takia, että jossain ihan pikkupäiväretkillä joskus mukava keittää kahvia, siis tyyliin jossain lähimetsässä, missä ei nyt viitti tulella hirveästi ruveta leikkimään tai muuta. Toi on toi MSR Pocket Rocket. Kun on tuommoista suovetta toi joen vesi. Ihan ruskeata. Mä pikkusen hörppäsin sitä semmosenaan tuolla kun hain vettä tuosta rannasta, mutta ei oikein paljon viittiin juoda semmosenaan tuommoista vähän häijyä. Tehdään yksi tällainen O'boy-kaakao tästä ensi alkuun. Ilta meni nopeasti siinä lämpimässä autiotuvassa oleskellessa ja ei ollut muita kulkijoita, niin oli tosi rauhallista ja hiljasta siinä. Ja ulkona oli täydellisen kirkas tähtitaivas ja kävinkin moneen otteeseen sitä ihmettelemässä siinä. Jahas, tämä päivä alkaisi olla paketissa. Ja hyvä niin. Mä oon nukkunut viime yönä joku 5 tuntia suunnilleen. Ja nyt olisi toiveissa ainakin tuplasti se. Ja varmasti nukunkin, jos ei tule mitään häiriötekijöitä. Mut semmoista. Hyvää yötä. Huomenna jatketaan.
Huomenta. Tosi tuulinen aamu. Kova tuulen suhina käy tuolla puissa. Mulla olisi aamupalaksi tässä kaurapuuroa voilla ja hunajalla ja vahvaa kahvia. Näillä lähtee taas. Hyvin nukutun yön ja aamupalan jälkeen sitten matka jatkuisi kohti seuraavaa autiotupaa, joka on siis Hanhikosken autiotupa. Lumihanke oli aamulla aivan kivikova, sukset käyttäytyi erittäin levottomasti ja luisti vähän joka suuntaan ja oli vähän hankalaa siinä aluksi, mutta pikkuhiljaa se hangen pinta sitten pehmeni sen verran, että tuli parempi pito ja hangen kanto oli silti oikein hyvä, että just sopivasti pehmeni se lumi. On se hieno avaramaisema. Vähän kuin järvelle kattelis, mutta iso suo se on. Tultiin tähän Hanhikosken tuvalle. Tää onkin aika jännä paikka, kun tää on ihan tässä Koitajoen törmällä ja tässä on suota molemmin puolin, ihan tuommoista avosuota ja vaan nämä niin kuin joen törmät on tuommoista metsäistä kovempaa maata ja muuten on tosi tuommoista avaraa suota. Nyt kun tuulee kovaa, niin välillä menee semmosia kunnon puhureita niin kuin läpi tästä, että aika suojatonkin paikka tavallaan. Tässä on jonkun verran virtausta Koitajoessa tässä kohtaa, niin saa onneksi helposti vettä tosta ja joki on tommonen samanmoinen, tommonen aika leveä tässäkin, että tuo on paljon isompi joki toi Koitajoki kuin mitä mä niin kuin odotin. Tämä onkin vähän valosampi tupa. Tässä on 2 aika isoa ikkunaa. Tulee hyvin tuota valoa. Kyllä kai pari kalikkaa voisi polttaa kamiinassa, mutta ei tässä nyt mitenkään kylmä ole sillä lailla varsinaisesti, että saa vaan tän hien kuivumaan, niin on mukavampi olla. Mä en tänään itse asiassa tehnyt lainkaan enää kamiinaa, tuli siellä toisella kämpällä, että se siinä kun oli koko yön ollut siinä ja näin, niin se oli lämmennyt sen verran, että siinä oli ihan lepposa olla ilman lämmitystä. Nyt täytyy tehdä oikein kunnollinen päivällisruoka, niin mä keitän perunoita, laitan siihen näitä juureksia sekaan myöskin. Mulla on tämmöistä naudan sisäpaistipihviä, niin
mulla on halsteri mukana, niin mä koitan tuossa uunin pesässä halsterilla sitten paistaa noita piimää ja pari. Tai siis 2 kappalettahan tässä vaan onkin itse asiassa. Mä kiehutinkin tuon veden jo tuossa samalla kun keittelin kahvia, niin saa tästä suoraan sitten kuumaan veteen nää. Noi perunat ja juurekset olisi valmiita ja siinä on vähän vettä vielä jäljellä, niin mä laitan tällaisen kantarelli blowbandin jauheen siihen sekaan, niin tulee tavallaan niin kuin kastike tohon ikään kuin sekaan tohon, ettei tarvitse erikseen sitten semmoista tehdä. Mä sekoittelen tuon ja annan sen hautua hetken aikaa vielä. Olisikohan tää jo hyvä? Oh. Hyvät pöperöt tuli kyllä. Tai melkein mistä vaan tulee hyvää, kun antaa sen hautua kauan ja hiljaisella tulella. Mä olin itse asiassa tälle päivälle ajatellut, että olisi mennyt ilman varusteita hiihtelemään tuohon viereiselle suolle ja tietysti vähän niin kuin maisemia katsomaan, mutta myös, että olisiko sattunut näkemään jotakin mielenkiintoisia jälkiä, kun täällä kuitenkin susilaumat liikkuu ja ahmat kulkee, niin ei ole mitenkään kaukaa haettua, että olisi vaikka sattunutkin semmoisten jäljille. No, nyt on tullut tuota lunta tässä ties kuinka kauan, että kaikki jäljet on varmasti peitossa ja en mä tiedä, olisiko muutenkaan ollut mukava lähteä tommoseen piiskaavaan lumipyryyn, kun melkein vaakatasossa on tullut lunta ties kuinka kauan. Ilta kuului taas oikein sujuvasti siinä, kun istuin lämpimässä tuvassa ja lueskelin vieraskirjaa siinä. Ja muita retkeilijöitä ei nytkään näkynyt eikä kuulunut, että ihan omassa rauhassa sai olla. 3. päivän aamuna olin ainakin omalla mittapuullani aika aikaisin siinä ylhäällä ja liikkeellä ja päätin lähteä hiihtelemään takaspäin. Siellä joen alajuoksulla päin olisi ollut vielä 1 laavu, mutta sekin on aika lähellä, alle 2 kilsan päässä ja sitten heti sen jälkeen alkaa rajavyöhyke, mihin ei ilman lupaa voi mennä, niin ei ollut sitten mielekästä lähteä siihen suuntaan pidemmälle. Takaspäin mennessä olikin huomattavasti vapautuneempi ja rennompi fiilis jollain tapaa ja mä en juuri mennyt sitä merkattua reittiä siinä mettässä, vaan menin omia menojani siinä avosuon laitamilla ja kulki tosi hyvin ja oli tosi hieno painella menemään. Tämä reissu päättyy tänne Polvikoskelle ja mun olisi aika lähteä sitten kotimatkalle tästä. Mukava oli käydä taas täällä Pohjois-Karjalan maisemissa, että tähän oli nyt 3. retki tänne, että Kolilla ja Patvinsuolla ollaan käyty aikaisemmin ja nyt sitten täällä Koitajoella. Tosi hienoa maastoa oli toi jokivarsi, tuossa vanhat metsät ja isot suot ja sillä lailla ja tosi sympaattisia ne autioituvat. 2 ihmistä näin tuolla taipaleella, että ei nyt varsinaisesti mikään ruuhkainen kohde kyllä missään nimessä. Mä kiitän ja kuittaan ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!